Jussi Korhonen, tervetuloa takaisin Sotkamon jymyyn. Kiitoksia. Ollaan tällä hetkellä tässä violetissa kopissa, mikä sinullekin varsin tuttu koppi entuudestaan on. Ei voi ihan kysyä nyt, että miltä se tuntuu palata tähän koppiin, koska sitten keväällä niin meillä on uusi rakennus tässä nykyisen paikalla. Mutta miltä tuntuu palata jymyyn? No todella hienolta tuntuu, ja jos tähän koppiin nyt viitataan, niin paljon hienoja muistoja tästä kopista. Ja hieno juttu, että uusi stadioni saadaan ja varmasti mukava on sinne uuteen koppiinkin sitten tullut. Ja toivottavasti jatkossakin hienoja tarinoita sitten siinä uudessa kopissa, mutta pakko kysyä, sinä olet tämmöinen paljas jalkainen sotkamolainen kuitenkin ja jymytaustainen pelaaja ja ehtinyt tuossa vanhalla stadionilla ja tässä kopissakin aikaisemmin olla, niin miltä se henkilökohtaisesti tuntuu, että ensi kesänä päästään pelaamaan sitten uudella stadionilla? Niin, no saa nähdä, että tunnistaako sitä stadionina edes vielä kotikentäksi, mutta opetellaan ja kyllä se siitä sitten kotikentäksi muodostuu. No käydään tässä nyt sitten läpi pikkasen tätä sinun pelaajataivalta. Tosiaan täällä Jymyssä 2019 vielä viiletit ja sitten sen jälkeen 2 vuotta Kempeleen Kirissä. Mitä nuo vuodet on Jussi Korhoselle antanut pelaajana tai jotenkin muutenkin? No ennen kaikkea semmoista henkistä pääomaa sai sieltä ihan niin kuin pelihommia ja elämää ylipäätään. Ja se mikä oli yksi syy, miksi ne halusin lähteä, niin siihen siviilipuolelle vähän muutosta ja semmoista henkistä kasvamista, niin sitä kyllä sieltä reissulta sain. Ja sitten pelijuttuihin, jos viittaa, niin sisäpelirooliin lähdin sitä hakemaan ja ensimmäisenä vuonna varsinkin sitä sain ja omasta mielestä ihan hyvin onnistuinkin. Ja sitten viime kaudella niin pikkusen jäi pienemmäksi se sisäpelirooli monista syistä johtuen, mutta ihan tyytyväinen on kuitenkin siihen pelaajana kasvamiseen sielläkin. No kehitystä on tullut ja henkistä pääomaa elämää ylipäätään. Minkälainen Jussi Korhonen nähdään sitten, kun kausi alkaa 2022? No ihan varmasti henkisesti ja fyysisesti paljon valmiimpi pelaaja, mitä oli silloin 19 täältä lähtiessä. Nyt tässä tietysti vielä varmaan ainakin Jymyllä vasta kausi loppu, niin pieni huili paikallaan, mutta pikkuhiljaa sitten, kun tässä iltojen pimeydessä niin joukkuereenit alkaa ja pitää hypätä remmiin, niin millä ajatuksilla hyppäät mukaan? Tosi hyvillä ajatuksilla tietenkin, että se viime vuoden nelossia varmasti antaa semmoista potkua se reenikauteen ja siellä varmasti hiukan lenkkipolulla ollaan syksyllä intoa täynnä ja halutaan kirkastaa sen nelossia paremmaksi. Mitenkä näet myös tuon, että vaikka suht vähän aikaa olet täältä pois, niin Jymyllä kans tuossa kuitenkin rosterissa suht isoa vaihtuvuutta on siihen, kun sinä edellisen kerran täällä olit? Niin, se on ihan totta, että yllättävänkin paljon on siinä joukkoja muuttunut ja muuttuu tuleville kauellekin, niin mielenkiinnolla on, että mitä se tuo tullessa. Uusia kasvojakin siis siellä luvassa, mutta kaiken kaikkiaan ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa takaisin ja kiitoksia Jussi haastattelusta. Kiitos.